No niin, illan viimeinen rutistus tai iltapäivän. Mennään tosi tämmöisellä kuvapläjäyksellä, niin pääset konkreettisesti vähän fiilistelemään olkkaria. Mä oon tosiaan Laura Leppänen Raision hankekoordinaattorina kokeilussa. Ja mä oon tosiaan terveydenhoitajana tässä kokeilussa ja Reila Vilma. Eli siinä on ensimmäiseksi tuommoinen yleiskuva olkkarista. Tähän tosi tämmöinen iso tila, 217 neliötä, ja pyritty sisustelemaan tuollaiseksi hyvin kodinomaiseksi, helposti lähestyttäväksi tilaksi. Tässä on. Ja vähän sohvaryhmästä kuvaa myöskin. Eli pääasiasta on tämmöinen avoin tila, joka on täysin esteetön, eli sinne on helppo tulla myös, vaikka se olisi liikuntarajoitteinen henkilö kyseessä. Yksi palaverihuone rakennettiin erikseen ihan sen takia, että pystyy sitten semmoisia kahdenkeskisiä keskusteluja käymään, jos on sellaiseen tarvetta. Tämä olkkaritoimintahan koostuu niin kuin tavallaan kahdesta asiasta. Tämä on matalan kynnyksen kohtaamispaikka, johon on koottu hyvin paljon erilaisia palveluja, jalkautuvia viranomaisia, tapahtumia, pop-up-juttuja, kaikenlaista. Mutta sitten tässä sisällä on myöskin asiointipiste, eli siellä on meidän palveluneuvoja, on läsnä aina silloin, kun olkkari on auki. Häneltä voi tulla kysymään, no periaatteessa mitä tahansa, niin kuin on huomattu, mutta toki me ollaan sosiaalityön alla toimiva palvelu, eli meidän osaamisalue on hyvinvointiin, sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyvät asiat, mutta ihan kaikenlaiset ihmiset sieltä on tullut kysymään. Sitten meillä on erilaisia tiloja, joka mahdollistaa vähän enemmän kahden keskistä keskustelua, eli on akustiikkasohvaa ja eikö se ollut siinä seuraavassa kuvassa, on tuosta asiointitiskin vieressä on tämmöisiä tiloja, mihin käytännössä sitten esimerkiksi palveluneuvojan kanssa pystyy menemään hakemaan sen kahvikupillisen ja istahtamaan tuonne pöydän ääreen täyttämään niitä, esimerkiksi niitä hoitotukihakemuksia, taksikorttihakemuksia, mitkä on niitä yleisimpiä, mitä sieltä ollaan tultu kysymään. Sitten meillä on myöskin siellä lasten leikkipaikka, eli meidän kohderyhmäähän on kaikki kuntalaiset. Toivotaan saavutettavan vauvasta vaariin ketä tahansa, kenellä on mitä tahansa tavallaan kysyttävää tai palveluntarpeita tai kiinnostusta vaan tulla oleskelemaan muiden seuraan, niin löytäisi paikalle. Niin on tarjotaan perheille niin, että on syöttötuolit ja vaipanvaihtohommelit ja leikkipaikat ja muut, että sitten vanhemmat pystyy keskittymään sitten näiden viranomaisten kanssa tai muiden kanssa keskustelemiseen. Taustasta vähän, eli tämähän on toteutettu kokeilun ja kunnan yhteistyönä. Eli ihan jo niin kuin budjettitasolla mennään yhteistyöllä, että tämä on seurakunnan omistama kiinteistö. Me ollaan tässä nyt tällä hetkellä tämä vuosi määräaikaisella vuokrasopimuksella, mutta toki me tehdään tätä työtä sillä ajatuksella, että nyt jo lähdetään sitten neuvottelemaan jatkoista. Et tarkoitus olisi toivon mukaan, että tämä on sitten pysyvää toimintaa jatkossa. Mutta tällä hetkellä kunta rahoittaa puolet vuokrasta ja kokeilun kautta tulee toinen puoli. Ja tämä on aika sellainen tiivisti tähän meidän kokeilun Raision malliin sidottua toimintaa. Eli kun äsken esiteltiin tämmöistä intensiivistä yksilötyöskentelyä, niin toki meillä sitäkin myös tehdään sosiaalityössä ja kokeilussa ja terveydenhoitajan kanssa yhteistyössä. Mutta ehkä vielä sitäkin enemmän me ollaan kokeilussa lähdetty toteuttamaan tämmöistä ryhmämuotoista yhteisöllistä aluetyötä, kohtaamispaikkoja ja semmoista osallisuutta tukevia toimintoja. Ja jalkautumistulos toimistolta. No tässä on se, mistä lähdettiin liikkeelle. Ei ollut kauhean houkutteleva tila siinä vaiheessa, kun lähdettiin remonttia tekemään. Tämä on siis entinen postin tila. Iso, hallimainen, hyvin ei kutsuva paikka. Mutta sitä lähdettiin sitten yhdessä remppailemaan ja itse asiassa remonttikin toteutettiin niin, että kuntouttavassa työtoiminnassa olevat miehet kävi tekemässä rempan, että on siinäkin sitten tehty yhteistyönä. Avajaisia vietettiin 4. helmikuuta ja aika kivasti totta kai rummotettiin joka paikassa, mitä vaan ikinä keksittiin, niin osallistujia oli avajaisissa jo noin 150 ihmistä, mikä on tuommoisessa, valehteleks mä paljon, että meillä on noin 25 000 asukasta vähän vajaa Raisiossa.
niin ihan kivasti oltiin tyytyväisiä jo tähän avajaisten osanottajamäärään. Et kaupunginjohtaja oli pitämässä avajaispuheen, että sillä ei, niin kuin tämä tuki on kaupungin ylhäältä asti tullut tälle toiminnalle kyllä. Ja no, huomaa, että ihmiset on sanonut, että lehdestä on lukenut, kun kysyy, että mistä on kuullut. Niin selkeästi nämä lehtijutut on ollut yksi semmoinen iso juttu, mikä on ihmisiä tavoittanut. Että on ollut Turun Sanomissa on ollut pari kertaa juttua, Turun Seutusanomissa, Rannikkoseudussa ja tietysti tässä meidän omassa Raisiotiedottaja-lehdessä pariinkin otteeseen. Joo, nehän on ollut aina silleen, että seuraavana päivänä on tullut kauhean rysäys, kun on ollut joku lehtijuttu, niin sitten on seuraavana päivänä taas kävi, että niin kuin ollut oikein kunnon. Mutta selkeästi ihmiset edelleen siis lukee paperilehtiä. Et se on hyvä pitää mielessä, kun jotain uutta toimintaa tekee, niin tässä on nyt vähän kuvia näistä lehtijutuista, mitä on ollut. Toi on oikeanpuolimmainen on Turun Sanomat ja toi on Turun Seutusanomat, toi toinen. Ja siis todella mun mielestä ihania juttuja, positiivisia juttuja. Et siitä ollaan oltu tyytyväisiä. Ja tosiaan Leena Lahokoski, palveluneuvoja, on aina aukioloaikoina läsnä. Tällä hetkellä me ollaan auki 9-3 muina päivinä, paitsi sitten torstaisin 10-5, että on pyritty sitten yksi päivä pitämään auki vähän myöhäisempää, että jos on töissä tai muuta, niin on mahdollisuus silti asioida. Ja nämä aukioloajathan on nyt sidottu siihen, että meillä on tällä hetkellä siellä yksi täyspäiväinen henkilö töissä, että toivon mukaan ehkä pystyttäisiin jossain kohtaa vielä vähän lisäämään aukioloaikoja, että nyt meillä on suht uutena toimintana se, että myöskin ikäihmisten palveluneuvoja on 3 päivänä. Muutaman tunnin läsnä, niin ehkä jossain kohtaa sitten pystytään vähän aukioloaikoja myös laajentamaan, kuin enemmän ihmisiä REMissä. Mahdollisuus kysyä kaupungin palveluista tai mistä tahansa mieltä askarruttavasta asiasta. Autetaan hakemusten täyttämisasioiden hoitamisessa. Kaikessa, missä Leena pystyy auttamaan jo heti siinä, niin se tehdään siinä. Eli pyritään vähentämään sitä ihmisten eteenpäin lähettämistä. Tai jos se asia on sellainen, että sitä ei pysty siinä hoitamaan, niin sitten Leena varaa suoraan oikealle ihmiselle sen ajan. Et meillä oli muiden palvelualueiden kanssa sellainen palaveri, missä sovittiin, että miten Leena kunkin palvelualueen kanssa toimii, että miten he haluaa, että heillä varataan se aika tai he ollaan yhteydessä, niin saadaan se asiakas sitten suoraan oikeaan paikkaan. Avustetaan tarvittaessa tietokoneella asioinneissa. Meillä on asiakastietokonepisteet plus sitten osatyöntekijöiden koneista on myös läppäreitä, että voi napata sen koneen syliin ja mennä sinne jonnekin vaan istuun kahville ja hoitaa niitä asioita. Mahdollisuus kopioida, skannata, jättää hakemuksia. Ja tosiaan nyt maaliskuussa lähtien myös tämä ikäihmisten palveluneuvoja on läsnä. Sitten hänellä on paras asiantuntemus sit niihin ikäihmisten palveluihin, kun palveluneuvojaan sitten taas aikuispuolelta. Sitten näiden säännöllisesti läsnä olevien henkilöiden lisäksi tai kokoaikaisesti läsnä olevan henkilön lisäksi säännöllisesti paikalla on myös sit jalkautuvia viranomaisia, eli aikuissosiaalityötä, maahanmuuttotiimistä, vammaispalveluista, hoitohoivapalveluista ja toistaiseksi vielä enemmän pop-up-tyyppisesti toivottavasti jatkossa pysyvämminkin päihde- ja mielenterveyspalveluista sekä perhepalveluista ja varhaiskasvatuksesta. Eli hyvin kattavasti kaupungin tämän alueen palveluista pystyy hoitamaan nyt sitten jo täällä. Kela on 2 kertaa kuukaudessa tällä hetkellä läsnä ja ne on ajoitettu niin, että toisen kerran Kela on läsnä aikuissosiaalityön kanssa ja toisen kerran vammaispalveluiden kanssa. Eli pystyy sit mahdollisimman monta asiaa hoitaa siihen heti samalla kertaa. Sitten meillä on vapaaehtoistyönä yksi henkilö tekee digineuvontaa kerran viikossa. Ja se on ollut hyvin suosittu. Raisios on kirjastossa, on tämmöisessä seurakunnan kohtaamispaikassa jo tätä digineuvontaa, mutta silti myös Olkkarin digineuvonta-ajat on. Viimeksikin olin läsnä Olkkarissa, kun digineuvonta oli alkamassa, niin kyllä 10 minuuttia ennen jo alkoi jono olemaan, ennen kuin tämä henkilö saapui paikalle. Et sille on selkeästi kova tarve. Sitten näiden jalkautuvien viranomaisten lisäksi järjestetään hyvin monipuolisesti erilaisia pop-up-tapahtumia. On terveyskeskuksesta henkilöitä, allergiahoitajaa, no Vilma pitää varmaan nyt seuraavaksi savuttomuudesta, päihdemielenterveyspalveluista. On apteekit esittää palveluitaan ja sitten pyritään mahdollisimman paljon kalenterimukaisia teemapäiviä
noudattelemaan, että mitäs kaikkea tässä keväällä nyt on. Opaskoirapäivä, saadaan opaskoiria vierailemaan ja liikuntasuunnittelija on tulossa käymään ja kotisairaala oli just esittäytymässä, että nämä on vähän ollut ehkä painottunut tämmöisiin niin kuin terveys-, hyvinvointi-, sosiaalipalvelut, mutta periaatteessa ei me olla sitä silleen lähdetty niin kuin rajaamaan, että ihan ollaan sanottu niin kuin yhteistyökymppäneillekin, että ihan saa ehdotuksia tehdä ja jos jollain on joku, että mistä haluaisi tulla kertomaan, niin tämä on niin kuin tavallaan sillai ihan avoin, että sitten vaan niin kuin kertoo, että milloin sopisi tulla ja mistä aiheesta haluaa tulla puhumaan, ettei me olla sillai niin kuin kauhean kapea katseisia tämän kanssa, että kaikki on tervetullut. Sitten on lähdetty vähän kehittelemään tällaisia säännöllisiä sarjoja. Maahanmuuttopalvelut pitää eri yhteistyökumppaneiden kanssa tällä hetkellä tällaista Kotona Raisiossa -sarjaa, missä tutustutaan erilaisiin palveluihin ja kotoutumiseen ja muuhun siihen aihepiiriin liittyvää. Sitten Essi-Aarut on meillä nyt kokeilun kautta asumisneuvojana aloittanut tänä vuonna, niin Essi pitää tämmöisiä asumisiltapäiviä, eli asumiseen liittyviä teemoja. Käsitellään sitten niissä ja niissä oli paikalla myöskin vuokra-asuntoyhtiö. Ensimmäinen iltapäivä on nyt pidetty. Niin. Sitten Vilma pitää verenpaineen mittausta ja sitten meillä on tällä hetkellä kuntouttavassa työtoiminnassa myöskin henkilöitä Olkkarissa. Tällä hetkellä taitaa olla 5. Joo, eikö joka päivä? Joka päivälle on ja osa on siis useampana päivänäkin, mutta 5 työllistää Olkkari myöskin työllisyyspalveluiden henkilöitä. He vetää sitten, heillä on annettu aika vapaat kädet hyödyntää sitä omaa, mikä heillä on sitten kellekin oma osaamisalueet ja semmoista niin kuin tuntee hyväksi tehdä, niin askartelua, pelihetkiä, sen tyyppistä toimintaa siellä sitten Olkkarissa. Niin he toimisivat vähän semmoisin tupa-emäntinäkin, koska Leena on välillä sitten aika sidottu siihen palvelupisteelle, niin sitten he on siinä sit niinku toivottaa tervetulleeksi ja tarjoaa kahvia ja istuu jutustelemaan, koska toiset tulee tosiaan sinne niinku kohtaamaan muita, niin sitten siinä on aina tavallaan joku, jonka kanssa voi vaihtaa jonkun sanan, niin on kyllä tuntunut ainakin, että ihmiset on tykännyt siitä, että siellä on ollut joku aina niinku vastassa. Joo, kyllä selkeästi he siellä ihan työllistettyjä ovat, että he siellä kiertää juttelemassa asiakkaiden kanssa ja on tosiaan heti siinä ovella sitten jo silleen kysymässä, että haluatko tulla vaan kattoleen vai oliko joku erityinen kysymys, mihin toivoisit apua, että ei tarvitse lähteä siellä huhuilemaan, että keneltä mä voin kysyä, vaan tarjotaan siinä sitten heti ovella apua. Ja tosiaan päivän lehdet tulee myöskin, että monet tulee niitä lukemaan. Sitten tämän päiväkäytön lisäksi, niin Olkkarihan sulkeutuu 3 tai 5, niin siinä on monta tuntia aikaa iltakäytölle. Ja me ollaan nyt tällä hetkellä sitten tehty sitä niin, että me tarjotaan tilaa ilmaiseksi iltakäyttöön järjestöille ja yhdistyksille. Ja aika hyvin on illat puukattu, että semmoista, no paljon järjestöjen omaa toimintaa, mitä he pitää suljettuja kokouksia tai tapahtumia, mutta sen lisäksi me ollaan sitten heiltä toivottu sitä, että jos he käyttää Olkkaria tällaiseen oman toimintaansa, niin sitten he järjestäisivät mielellään sit myöskin sellaista kuntalaisille avointa toimintaa, tiedotustoimintaa tai tapahtumia tai jotain semmoista osallistavaa toimintaa myöskin tavallaan sitten, ei nyt maksuna, mutta tulisivat sitten vastaan siihen, että Olkkari kehittyisi sellaiseen suuntaan, että se olisi myös ilta-aikaan auki kuntalaisille. Ja nyt meillä onkin vapputanssit muun muassa tanssisella järjestää. Sitten on myöskin, mä voin ihan lyhyesti sanoa vielä tuosta Tarmot-ryhmistä, eli sellaista toimintaa on myöskin nyt Olkkariin saatu, että siellä kokoontuu tämmöinen miehet-Tarmot-ryhmä, joka ei ole siis sosiaalityön ryhmä, vaan se on ammattikorkeakoulun hankkeesta lähtee liikkeelle. Ja ne Tarmot-ryhmät itsenäistyvät, eli niistä tulee täysin omavetoisia, että me vaan tarjotaan sitten tilaa. Ja selkeästi myös sellaiselle on kysyntää, koska siellä on taitaa olla semmoinen vajaa 10 henkilöä nyt jo. Se on vasta hetken ollut pystyssä. Että toi tarjoaa tilana kyllä tosi hyvän paikan alustan kaikenlaiselle yhteistyölle. Tämähän on siis niin keskeisellä paikalla kuin Raisiossa on vaan mahdollista olla, että tämän keskemmälle kaupunkiin ei voi kyllä päästä. Että se on niin kuin ihan
siis todella hyvä sijainti. Siinä on niin kuin bussipysäkin aivan kohdalla ja se on ihan keskellä raisioa, niin monen on tosi helppo kyllä siihen niin kuin tulla, että se on tosi hienoa. Ja siitä on tullutkin paljon palautetta, että tähän on kaikkein helpoin kaupungin palveluissa tulla, että sen takia siihen tullaan pysähtyä ja kysymään, kun voi vaan kävellä sisään, on matkan varrella. Ja tosi paljon tullut palautetta siitä, että olen miettinyt tätä asiaa tosi pitkään, mutta nyt kun tuli tällainen, niin nyt mä voin tulla kysymään. Joo, tässä on Laura pääs kansikuvat tytöksi oikein. Tämä nyt ei ole se kansikuva, mutta tuossa Raisio tiedottaa, niin he teki tämmöisen, missä näkyy tämä Olkkarin aikataulu ja sitten on vähän tuosta taustasta. Mutta tuossa näkyy sivussa aikataulu, mutta tässä on vielä sit tarkemmin. Tämä nyt oli sillä lailla tietenkin, koska meillä koko aika vähän silleen elää tämä, että jos me saadaan niinku, uutta ohjelmaa, niin sitten totta kai me täydennetään sitä. Tämä ilmestyy siis, me saatiin just vähän aikaa sitten verkkosivut toimimaan, niin sinne ja sitten tietenkin ihan siellä Olkkarin seinällä. Mutta tämä oli se, mikä nyt lehteen tuli, niin tässä näkyy vähän just, että mitä kaikkea meillä on siellä tarjolla ja että just, että voi siitä lehdestä sitten katsoa, että mikä on semmoinen, mikä voisi itseä kiinnostaa, että mitä haluaisi tulla kuuntelemaan. Joo, ja tiedotus tosiaan tapahtuu nyt, kun saatiin ne omat verkkosivut ja sitten Laura päivittelee sitä Facebookissa aikuissosiaalityön omia sivuja, niin siellä mainostetaan aina yleensä niin kuin vähintään samana päivänä tai jo aikaisemminkin, että hei tällä viikolla tämän tapasta toimintaa. Joo, kyllä mä oon pyrkinyt laittamaan aina se viikko-ohjelma etukäteen sitten, että näkee sieltäkin, että mitä seuraava viikko tapahtuu, plus sitten luodaan tapahtumia niistä semmoisista pop-up. Tyyppisistä jutuista. Joo, tietysti me tehdään omia mainoksiakin silleen just näistä tietyistä pop-up-jutuista, niin niitä sitten niinku jaetaan eteenpäin. Mä oon vienyt terveyskeskukseen aina mennessäni ja sitten kauppojen ilmoitustauluille ja kirjastoon ja yhteistyökumppanit ottaa kanssa niitä mielellään aina vastaan ja siellä heidän omissa tiloissaan. Ja uimahalliin vein just pinon. Joo. Joo, mutta tosiaan, ja meillä on sillä ihan kivasti, että ollaan saatu siihen Olkkarin ulkopuolellekin semmoinen ilmoitustaulu, että silloinkin kun Olkkari ei ole auki, niin siitä näkee kuitenkin, koska siinä on sitten vieressä apteekki ja siihen, niin kuin, että ne, siinä on semmoinen välitila tavallaan, mihin pääsee silloinkin, kun Olkkari sitten ei ole auki, niin siitä pystyy kuitenkin sitten aina katsoa sen, että miten se on auki ja että mitä siellä on ohjelmassa, että siitä on tullut myös kyllä palautetta, että se on kiva, että siitä näkyy jo ulkopuolelta, että mitä kaikkea siellä on. Ja sitten meillä on ollut just vähän tämmöisiä tempauksia, että esimerkiksi naisten päivänä niin hankittiin ruusuja ja niitä sitten käytiin naisille jakamassa sillä saatet sanoilla, että onko Olkkari jo tuttu. Niin siinä sitten samalla jaettiin myös niitä esitteitä ja ihmisten kanssa niin kuin siinä sillä jalkauduttiin niin kuin kertomaan tästä uudesta palvelusta. Ja aika moni tieski jo, mutta ei kaikki, että se oli kyllä hyödyllistä ja semmoista ajateltiin kyllä jatkossakin edelleen tehdä, että on ollut hedelmällistä. Joo, niin ja sitten me ollaan oltu kertomassa, minä ja Laura käytiin just terveyskeskuksessa hoitajien kokouksessa kertomassa ja Laura on ollut järjestöjen tapahtumissa mukana niin kuin kertomassa kanssa. Että... Joo, eli iltaisin kun järjestöillä on näitä iltatapahtumia, niin sitten useammalla järjestöihin on pyydetty ja Marttoihin muun muassa olen juuri menossa kertomaan Olkkarin toiminnasta sitten sinne heidän omaan kokoukseen iltaisella. Joo, ja on tulossa toi semmoiset ihan kunnon teippaukset ja rollappi ja standi siihen, että nyt meillä on vähän semmoiset kotikutoiset mainokset vielä siinä ulkopuolella, mutta on tilattu jo ihan, että tulee kaupungin uudella ilmeellä. Kaikki joo, ja ne on siis itse asiassa mainostoimistosuunnittelemat, että niistä tulee kivat ja sellaiset sisään heittävät. Ne pitäisi kyllä tulla ihan kohta, että mä oon ne hyväksynyt jo, niin kohta. Juu, mä laitan kuvia sitten. Ne on aika sellaiset niin kuin rennot ja lähestyttävät, niissä on sellaisia eläinhahmoja ja puhekuplia ja pyritty semmoista lähestyttävyyttä niillä saavuttamaan. Me kerätään Olkkarissa sitä Meritan alun perin kehittelemää palautelomaketta. Se on muokattu Olkkariin sopivaksi ja sitä on aika alustasti kerätty ja ihan kivasti ihmiset sitä siellä kyllä täytteleekin, että meidän kuntouttavan työssä olevat aina käy sitä sit muistuttelemassa asiakkaille, että hei tässä olisi tämmöinen, että täyttäkää. Niin
siitä palautteesta, mitä niihin on kirjattu, niin olen itse ollut yllättynyt siitä, kuinka suoraan ja avoimesti sinne asiakkaat kirjoittaa, että, niin kuin, että miten se osallisuusteema nousee siinä. Et mä ehkä kuvittelin, että sinne tulisi helpompi olisi asiakkaiden laittaa, että tulin jonkun konkreettisen laskun tai hakemuksen tai jonkun tällaisen asian vuoksi, mutta itse asiassa varmaan paljon enemmän niissä lukee, että tulin sen takia, että saan olla toisten ihmisten kanssa tekemisissä ja jakamaan kuulumisia, purkamaan mieltä, juttelemaan palveluneuvojan kanssa, lievittämään yksinäisyyttä. Ja tämä on niinku niitä ihmisten omia sanoja niihin vapaasti kirjoitettaviin, mutta myöskin niihin ympyröityihin kohtiin. Ja sitten tosiaan se suullinen palaute, mitä on tullut, että olkkarista on helpompi tulla kysymään. Että on viihtyisä tila ja helppo tulla. Ja todella paljon ihan suoraan siinä, kun ihmiset käy juttelemassa, niin he kovasti kiittelee sitä, että hoituko tämä ihan oikeasti näin. Että olipa helppoa ja olipa mukavaa ja ne kohtaamiset on koettu tosi mielekkäiksi. Et siellä on, sinne on aina kiva mennä, kun mäkin käyn välillä tuurailemassa meidän palveluneuvoja, jos hän on jossain koulutuksessa tai oli tuossa lomalla, niin täytyy sanoa, että se on kyllä yksi mielekkäimmistä työpaikoista mennä, koska ihmiset on tosi kiitollisia ja se on niinku semmoista asiakastyötä kyllä parhaimmillaan. Tällä hetkellä yleisimpiä kysymyksiä on kuljetuspalveluihin. Tosi paljon käydään kysymässä henkilökorteista, toimeentulotuesta, hoitotukihakemuksia ja sitten ihan kaikesta mahdollisesta maan ja taivaan välillä, mihin ei todellakaan osaa lennosta vastata, mutta sitten selvitellään ja otetaan soittopyyntöjä ja muuta, jos ei osata löytää sitä tietoa siinä. Me seurataan, meillä oli tai on edelleenkin ovilaskuri, joka ei kyllä kerro yhtään mitään, koska se mittailee varmaan jotain haamujakin, mutta mennään siis vanhan ajan kunnon paperikynä tukkikirjanpidolla, niin saadaan ne kävijämäärät sitten ylös. Eli joka päivä seurataan kävijämäärää ja noin 40 kävijää per päivä koko ajan. Et maaliskuun aikana oli yhteensä päivä- ja iltakäyttäjiä 1036. Niin ja ensimmäisenkin kuun aikana oli yli 700, joo, eikö se ollutkin, että joo. Ihan sillai, tosi hyvin kyllä ihan uudelle palvelulle. Et selkeästi tämän tyyppisellä toiminnalla on kysyntää. Niin tässä olikin tuosta meidän asiakaskysely siellä pöydällä nykettää. Kerätään palautetta. Tuleeko mieleen kysymyksiä? Näköjään tulee. Tarviinko mä mun ääni kyllä? Ei kun tarvii mekin, mä voin vielä. Toiseen päähän. Joo, niin kuuluu myös tuonne etäyhteyksiin. Mä ajattelin kanssa, että kyllä sä tarvii. No sitä mulle tuli tässä mieleen, että kun tulee noin paljon asiakkaita ja hieno tila, niin onko löytänyt myös todellakin, kun nyt tekin mainostaa tätä matalan kynnyksen paikka, niin esimerkiksi asunnottomuus näyttäytyykö, että käykö asunnottomia tai päihdeongelmaiset, niin kuin tämän tyyliset asiakaskunta, onko löytänyt tätä olkkaria? Käyttäjiä on niin kuin laidasta laitaan myös ikähaarukassa, mutta toki iso osa käyttäjistä on ikäihmisiä, he nyt siellä päivisin on aikaa käydä ja näin, mutta on kaiken ikäisiä myöskin, on perheitä. Essi, osaisitko sä sanoa, että miten se näyttäytyy siinä teidän asumisiltapäivässä tai muuten sun asiakkaiden keskuudessa? Joo, mä jonkun verran tapaan ihan mun omia asiakkaita, jotka on sitten just tällaisia työikäisiä tai nuoria tai näin, niin siellä olkkarissa ihan sovinkin sen tapaamisen just sitä varten, että se tulisi tutuksi se paikka ja käytän sitä pikkuhuonetta, mikä tuossa mainittiin. Ja sitten nyt meillä oli se ensimmäinen asumisiltapäivä, niin siellä tuli heti tämmöinen kaveriporukka sitten, joista kahdella oli akuutti asunnon tarve tai häädön uhka päällä ja saatiin niinku sitä kautta sitä asiaa eteenpäin. Eli kyllä mä uskon, että tämä varmaan tästä aika äkkiä lähtee, kun saadaan vaan heittoa tuu sinne niin kuin tätä kautta sitten paikkaa tutuksi. Mutta kovasti yritetään aina saada menee kysyä siellä Leenalta ja sinne tulostelee ja käyttää konetta. Niin toivottavasti pikkuhiljaa sitten hekin löytää.
Mutta kyllä siellä on näkynyt, mitä mäkin olen siellä hengannut, niin kyllä siellä on sen tyyppistäkin asiakaskuntaa kyllä löytänyt ja uskaltautunut paikalle. Oliko Marja? Oh, siellä on vielä. Laura on niin matalan kynnyksen tyyppi. Moi. Miten te olette ratkaissut avainrumpan iltakäyttäjien kanssa? Se on ollut rumpa. Tai no, siis se on ratkaistu sillä tavalla, että meillä on siis yhteensä 3 avaimet. Yhdet on tietty palveluneuvojalla, mutta sitten meillä on sellaiset ekstra avaimet ja sellaiset avaimen luovutuslomakkeet, että he tulee joku heistä ennen kuin olkkari sulkeutuu ja he saa avaimen käyttöön ja sitten se olkkarin pystyy sulkemaan niin, että sinne et sä et tarvi avaimia päästäksesi pois sieltä, niin he hoitaa sulkemiset sitten lähtiessään ja jättää avaimet olkkarin sisälle. Onko digiavain tuttu? Ei. Tämä on ihan mennään vanhan ajan. Kännykällä saa auki. Puhelimella saa auki oven. Joo, no siellä maksaa on varmaan riippuukkosysteemit ja muut, mitkä pitää fyysisesti. Joo, mutta luottamukseenhan tämä homma perustuu. Et meillä on niiden järjestöjen yhdistysten yhteystiedot ja yhteyshenkilöt, jotka sitä iltakäyttöä siellä tiloissa tekee ja heille luovutetaan avaimet. Et luottamukseen perustuvaa touhua. Ei ole toistaiseksi ollut mitään ongelmia. Ollaan myös tehty erilaisia diilejä, esimerkiksi viety apteekkiin avaimet, jos he ei ehdi niin kuin tarpeeksi ajois hakemaan niitä niin, että sitten apteekki on toiminut välittäjänä ja muuta pikkukunnan tämmöisiä kytkyjuttuja, mutta toistaiseksi ollaan kyllä saatu se toimimaan.